Niin Jukka, uusi kausi taas pyörähtää käyntiin. Minkälainen Tappara on tällä hetkellä kasassa verrattuna esimerkiksi viime vuoteen? No ei mitään, ihan hyvä joukkue sillä tavalla, mutta tietysti jonkin verran on yritetty päästä tuommoiset tietyllä tavalla vertaamista edellisiin niin kuin jo irti, koska taas tietyllä tavalla, vaikka on tosiaan aika paljon jatkaviakin pelaajia, suurin osa jatkavia niin kuin edellisestä kaudesta, mutta jollain tavalla niin kuin voimakkaammin tiedostaa se, että aina uusi kausi ja kaikki lähtee taas niin kuin liikkeelle niin sanotusti nollasta. Että totta kai pohja on siellä tiettyjä asioita, mutta tietty tekeminen on taas lähdetään rakentamaan niin kuin kaikki liigajoukkueet samalla viivalla ja yritetään lähteä sieltä nollasta liikkeelle ja nostaa niin kuin kevättä kohti. Mutta hyvä tekemisen meininki just tämän asian takia mun mielestä, että ollaan hyvin, yritetään nämä rasitteet saada pois, ettei vertailla menneisyyteen, vaan katse vain eteenpäin ja löytää sieltä uusia asioita. No me nyt tietysti vielä mennään vähän rinnan oisharjoittelua ja jääharjoittelua ja vähän testaamista. Katsotaan fyysinen tila, missä kukin menee. Mutta jääharjoittelu on hyvin pitkälle yksilötaitojen parisella tällä hetkellä ehkä taktisuudenkin kanssa tavallaan yksilötaktisuuden, tämmöinen joukkuepelaaminen ja viisikotaktisuus, niin asiat on täysin niin pois tällä hetkellä vielä. Että yritetään niin pelaajia viedä niin yksittäisenä pelaajana eteenpäin ja kehittää heitä niin ajattelemaan omaa itseään ja kehittämään itseään ja semmoinen ehkä kulma. Että, mutta ihan hyvä kyllä olet ollut. Hieno porukka kyllä tehdä töitä. Että semmoinen vastuu on kasvanut selvästi niin pelaajilla. Että, vähän on semmoinen meininki, että pelaat vie ja johtaa ja coachit auttaa tässä hommassa tällä hetkellä. Paljon on tullut uusia nuoria pelaajia myöskin mukaan, niin minkälaisia nuoria on tänä vuonna joukkueeseen saatu? No varmaan pelit sitten loppupuolella kertoo, että me on Tapparassa tietysti viime vuosina oikeastaan strategiateon jälkeen meillä on hyvä ryhmä, joka sitä rakenti silloin, niin oikeastaan silloin päätettiin paljon satsata tuohon nuorisovalmennukseen enemmän ja sitä kautta pelaajatuotantoon. Ja totta kai nyt tässä olevat joukkueet olivat nuoret pelaajat olivat silloin jo olemassa meillä tuossa putkessa, mutta ovat hyvin askeleet ottaneet ja varmaan tässä tällä kautena ja lähimpänä seuraavana kausina tulee näitä omia kasvattajia mukaan tähän joukkueeseen. Mutta totta kai ei luoda painetta liikaa heille myöskään, vaan annetaan heidän kehittyä ja kasvaa ja sitä kautta menee eteenpäin. Mutta lahjakkuutta löytyy nyt hyvin paljon. Kiitos Jukka, tsemppiä syksyyn. No niin, kiitos.